minkä takia sä haluat olla just nuorten kirjailija ja miten sä pysyt mukana nykynuorten maailmassa ja onko se vaikeaa, haastavaa olla nuorten kirjailija ja millainen yleisö nuoret on? Mä oon tykännyt sitä ikäryhmästä, että jotenkin se, että ajattelis jotain tiettyjä nuoria, tapaa vaikka Jyväskylän keskustassa, missä Jyväskylässä kun asun, niin että mä osaan ajatella, että mä kirjoitan heille suoranaisesti, vaikka tai nyt kun kävin paljon kouluvierailulla, että ne on lukijoita, vaan se nuorten maailma ja se nuorista kirjoittaminen, jotenkin se, että mä kirjoitan nuorista ja ennemmin kuin nuorille. Et jotenkin se, vaikka mä tietysti tiedän, että kelle se menee, niin kuin sanoin tuossa iskelmissä, että siinä täytyy miettiä, että se on nuorille sopiva se lopetus. Mutta kuitenkin, että se maailman, se ajanjakson kartoittaminen on musta äärettömän kiinnostavaa, koska se on niin lyhyt aika ja musta tuntuu, että mulla itselläni meni se ihan hetkessä. Ja sinne jäi niin paljon kaikkea käsittelemätöntä, että siksi musta tuntuu, että mä palaan aina siihen johonkin 12-17-vuotiaiden elämään, että mitä silloin oikein tapahtuu ja miten suuressa muutoksessa on nuori siinä elämänvaiheessa ja miten isoja valintoja siinä vaiheessa tehdään. Että ne aiheet ja se nuoruus on se, mikä mua siinä niin kuin tosi paljon kiinnostaa. Ja se, että miten sitten pysyy siinä nuorten maailmassa, niin en mä tiedä. En mä tiedä, kuinka mä siinä onnistun. Että onhan mä niin tämmöinen 40 nainen jo ja siitä ajasta, kun itse ollut, niin on ollut se nuorina yli 20 vuotta. Tästä näkökulmasta katsottuna musta tuntuu, että se olisi ollut eilen. Mutta mä ymmärrän, että nuorista se ei tunnu siltä, että kun mä sanon näin, niin niistä tää on jo 20 vuotta ihan tosi pitkä aika. Että musta on aina ollut tosi kiva palata siihen aikaan. Myös raskasta, mutta kiinnostavaa. Ja sitten miettiä sitä, mitä itse silloin tunsi ja mitä silloin itse koki. Toki tietysti luen sit jotain blogeja ja on ollut nuoria lukijoita mulle niin kuin koelukijoina, mutta nekin on tupanneet jo kasvamaan sitten, että kun mäkin olen 15 vuotta kirjoittanut, niin nekin on kasvaneet jo aikuisiksi, moni niistä mun koelukijoista, että se aika tosiaan menee kauhean nopeasti.